Noin, tänään me testaa tämmönen sitikola. On muuten hyvä tuote! On Shoutout hyvä tuote. Shoutout Teemu Karkkinen. Tämmönen pikkunen sitikola. Ja sit täällä iso. Omaista Katsotaan iso. tänään, kun... Enkö mä kertonut sulle jo ennen tätä videoa, että tämmöinen tehdään? En kerroin, mutta en kuuntele. Kato, mulla ei lähtenyt yhtään sun silmiin. On hyvä tuote. Nyt kuivataan tän ja sit maistellaan toista. Sit maistellaan toista. Kuivaa, kuivaa! Mä halus sun kuolaa mun suuhun. Tää niinku kuivaa. Tai silleen, että niinku, et tohon ei jää sun sylkää. Joo, no niin, nyt maistetaan toista. Huomataanko ero? Miten ne suomaa jotain eroa? Hampaat ja kolmotta. Eli toinen on sokeriton ja toinen on sokerillinen. Ei nähdä ensin. Molemmat kolmotta. Jep. Nämä on suositellut lapsille. Okei. Mitä hemme? Älkää huoli, kun mä oon vaan kännissä. Ja se ovi kiinni. No, älä huoli. Pistäkää tän kommentteihin, minkälaisia videoita te haluatte. No kuka kommentoi näitä videoita? Pedofiilit. Katsokaa mitä täällä on alalla. Okei. Shoutout myös Kola Ollille. Meillä tulee videoita. Noin. Elikkä siis... Miksi toi tärkeää toi humppapallo? Ei, tohon. Okei, no... Miksi sä katot, toi kamera kattoo sitä jumppapalloa? En mä tiedä. So. Sä tiedät. Oh! No niin. Toi on tosi kiva kaveri. Heittelee kirjaa jumppapalloja toisten päälle. Häh? Joku luulee, että toi on varmaan joku oikea sostilanne ja sitten soittaa jotkut poliisit. Ei toi joo. Ei. Mulla on vaan hyviä kavereita. Ensimmäiseksi jumppapallo ja seuraavaksi mikä seuraavaksi? Tyyny. Ydinpommi. Ohjus. Älkää ihmettely, mulla on aivan sekaisin. Meillä on huonoa huumoria. Sulla. Noin. Elikkä siis... No, alkaisiko tää video alkaa olla pikkuhiljaa tässä? Alkaisko? Ei. Alkaisko? Mun pitää hakea yksi. Hän menee hakemaan eeppistä juttua. Et tolla heitä mua. Mä en jos sä heität. Noin, moikka!